Se on pitkälti näkökulmasta kiinni. Asiat näyttävät sellaiselta kuin näyttävät riippuen siitä, että mistä näkövinkkelistä niitä katsoo. Tänä aikanakin, jopa meille suomalaisillekin olisi tosi tärkeää, että me nähtäisiin asiat oikeasta näkövinkkelistä. Koska jos sitä katsoo sitä asiaa väärästä näkövinkkelistä, niin seuraukset voi olla aika huonot. Tämä kirja, Raamattu, tämä kertoo Jumalan näkökulmasta tänne ihmisten elämään. No, tämä on auki tällä hetkellä tästä Matteuksen evankeliumin 13. luku. Siinä on Jumalan näkökulma Jeesuksen sanoilla sanottuna sen ajan Israelin kansan elämästä. Kuuntelepa, miltä se Jumalan näkövinkkelistä näytti. Sillä paatunut on tämän kansan sydän, vain vaivoin he kuulevat korvillaan, ja silmänsä he ovat ummistaneet. Jotta he eivät silmillään näkisi, eivät korvillaan kuulisi, eivätkä sydämellään ymmärtäisi, jotta he eivät kääntyisi, enkä minä parantaisi heitä. Jos vähän tiedät tuo ajan historiasta ja kulttuurista ja valtioiden tilanteesta, niin ehkä pikkusen paremmin ymmärrät myöskin, mitä tuossa sanottiin. Oikeastaan se ydin oli tuossa, että etten minä parantaisi heitä. Jumala on sellainen, että hän tahtoo parantaa sekä yksilö ihmistä että jopa kokonaisia kansoja. Jos miettii tätä Suomenniemiä, niin Suomessa on kautta vuosisatojen ollut sellaisia niin sanottuja hengellisiä herätyksiä, jolloin ihmiset ovat heränneet näkemään asioita Jumalan näkövinkkelistä. Ja niiden hengellisten herätysten seurauksena on aina ollut hyvää. Otetaan esimerkkinä vaikkapa tuolla Lapin alueella vaikuttanut lestadiolainen herätysliike. Kerrotaan, että noina aikoina, kun tuo herätysliike alkoi, Lappi oli hukkumassa viinaan. Mutta kun ihmiset alkoivat nähdä omaa elämänsä Jumalan näkövinkkelistä, ja sen vuoksi tekivät parannuksen, niin Jumala pääsi parantamaan suorastaan kokonaisen maakunnan. Jumala pelasti tuon maakunnan hukkumasta viinaan. Vielä tänä päivänä tämmöinen hengellinen herätys meidän yksilöiden kohdalla ja suurempienkin joukkojen keskellä voi vaikuttaa tosi paljon hyvää ihan tähän meidän arkiseen elämään. Niinpä tänään voisi olla aivan kuin rukousaiheena tuo teksti, jota minä luin. Että me rukoilisimme itse jokainen henkilökohtaisesti, että Jumala varjelisi meidän sydämemme paatumasta. Että Jumala pitäisi meidän korvamme avoinna tuonne Jumalan suuntaan. Että meidän silmämme olisivat avoinna näkemään asioita oikein. Että meidän sydämemme olisi valmis ymmärtämään asioita. Se voisi olla tämän loppuviikon rukous. Ei siitä tarvitse isoa numeroa tehdä, panna lehteen ilmoitusta, että nyt minä näin rukoilen, mutta siellä omassa sisimmässä. Siellä, niin kuin sanotaan, salaisessa kammiossa. Voisi olla hyvä rukoilla. Herra, varjele minun sydämeni paatumaan. Pidä minun silmäni avoinna näkemään, korvani avoinna kuulemaan, sydämeni avoinna ymmärtämään.
Ei muuta kuin siunausta loppuviikkoon. Jumala on hyvä. Moi.